Nyt saavuttiin koneosapalvelun osastolle ja meillä on täällä Koposen Mikko. Morjens Mikko. Terve! Koneosapalvelu on täällä teknologiamessuilla mukana esittelemässä teollisuuden palvelua ja huoltoa, jälkimarkkinointihommia. Mitä kaikkea teillä on täällä esillä? Joo, no koneosapalveluhan tunnetaan tietysti aika vahvasti tästä huolto- ja kunnossapito, komponenttihuoltopuolesta ja nyt meillä tietysti ollaan pikkusen enemmän ehkä tässä teollisuuden kunnossapidon maailmassa myös, eli meillä on vahvasti komponenttien huolto. Sitten meillä on erilaisia projektipalveluja, mitä pystytään nykypäivänä tarjoamaan. Tässä näkyy osittain myös meidän ohjaus- ja venttiiliosaamista, mitä Ossi edustaa. Ja, kunnossapidosta, jos puhutaan vielä, niin tämä komponenttihuolto, jos kameralta näyttää vähän, niin täällä on vähän järeempää pumppua. Siinä on selluteollisuudessa käytössä olevaa Denisonin, Parkerin suljetun piirin pumppua. Eli aika järeitäkin pumppuja pystytään huoltamaan tuolla meidän Vilppulan toimipisteessä sitten. Joo, on vähän isompaa pumppua, mitä ollaan totuttu näkemään. Niin no joo, kyllä. Nämä on jo vähän isompia liikuteltavia ja sitten myös vaativampia huoltaa tietysti, että ei ihan niin moni pysty tähän. Ja koneosapalveluhan on Post-Rexrouthin sertifioitu huoltopiste sekä myös Denisonin ja Parkerin sertifioima. Eli meillä on molempien isojen päämiesten edustus ja tuki takana sitten. Eli isot laatumerkit on niin kuin tukee tätä koneosapalvelun toimintaa. Kyllä, juurikin näin. Ja ollaan päästy siihen mukaan ja panostettu vahvasti testipenkkeihin, testausprosesseihin ja niitä prosesseja kehitetään edelleen tässä koko ajan. Ja niin kuin sanoit, niin kuin huolto- ja jälkipalvelut, niin ne on myös erittäin isossa osassa täällä teollisuuspuolella. Ne on varmaan se kaiken A ja O. Kyllä. Tuossa just äsken kerroin tuosta meidän nosturiprojektista, eli mehän pystytään toteuttamaan tämmöinen teollisuusnosturin asennus ja toimitus ihan täysin avaimet käteen periaatteella asiakkaalle. Eli jos siinä liittyy esimerkiksi vanhan nosturin huoltoon tai uuden asennusta, samaan projektiin voidaan yhdistää sitten esimerkiksi koneikkotoimitukset, automaatiojärjestelmän, ohjausjärjestelmän uusimiset ja muut. Eli pystytään ihan avaimet käteen periaatteella toimittamaan asiakkaalle uusi nosturi tai kunnostamaan tai kympittämään vanha sitten. Kun puhuit koneikoista, niin Hyprox-koneikothan kuuluu myös teidän valikoimaan. Joo, koneikko on yksi iso semmoinen tuoteryhmä ja artikkeli meillä, eli meillä on Lahden toimipisteellä valmistetaan omalla Hyprox-tuotemerkillä hydraulikoneikkoja ja niitä vähän vuodesta riippuen ja koko luokasta riippuen valmistetaan useita kymmeniä kuitenkin vuositasolla ja pystytään toteuttamaan myöskin tämmöisiä koneikkojen saneerauksia siinä huoltopuolella, eli voidaan asentaa uutta koneikkoa tai sitten kunnostamaan vanhaa. Eli laajasti myöskin koneikkopuolella toimitaan. Ja varmasti se koneikkopuoli myös niin kuin helpottaa teillä kokonaisuuksien rakentamista, että suunnittelette ja toteutatte kokonaisuuksia asiakkaille. Kyllä, juurikin näin, että asiakkailla yleensä kun on tarve, niin sitten yhdessä katsotaan, että mikä on järkevin etenemismalli, että onko se saneeraushuolto tai onko järkevämpi jos ottaa uutta koneikkoa tilalle ja minkälainen kokonaisprojekti siinä on. Ja osa asiakkaista haluaa jonkun osa-alueen toteuttaa itse ja sitten me pystytään katsomaan se, että mitä me voidaan sitten tuoda siihen kuvioon mukaan. Ja nyt ollaan tosiaan täällä teknologiamessuilla, niin minkälaista asiakaskuntaa täällä liikkuu? No se on mielenkiintoinen nähdä. Meillä on 1 vuosi välissä tässä, että ei oltu, mutta kyllähän täällä varmaan niin teollisuutta tietysti varmaan on sitten laiterakennuspuolelta ja tuolta ja tietysti oppilaitoksista on varmaan tänä päivänä nimenomaan jonkun verran uutta porukkaa sitten. Ja paljonhan täällä on näyttelijäasettajia ja tuttuja ja kenen kanssa toimitaan ja tehdään yhteistyötä. Että kyllä täällä aika laaja kattaus varmaan tullaan näkemään. Selvä. Me toivotetaan teille hyviä messuja ja myykää paljon tuotteita. Kiitos, näin tehdään.